Piip. Joo, nyt ei alkanut hyvin tää homma. Älä anna lannistaa. Ei. Tai lannistaa. Mullakin maksimum efforttia jää semmonen 30-40 metriä. No joo. Keskellä väylä. Otappa uusi. Ei saatanan puut! Ei tästä tuu vitun vittua. En mä näin huonosti oo heittänyt ikinä. Lyhyeksi jäi. Nyt ihan hävettää. Se oli mui alivakka. Hyvä heitto. Onko sekin ollut Aloitti mekaanisen. Pahan Sam tilasta enemmän? Se on noin 2 puuta välissä. Kokeilepa tällä uudella kiekolla, miten tää lähtee. Foret ei osu mulla puuhun niin helposti kuin on toista. Se on vähän tarkempi tuo fore. Okei. Se on aika alivakka. On. Vähän suuntaan antavalla. Vitu hyvä nostoputilla sit laittaa. Paska paikka. Mikä se on se nostoputin raja? Käden mitta. Niinkö se on? Hieno bird. Oikein saanut tähän birdia ikinä. En oo koskaan. Meinasin aivan uudestaan. Ei, otapa mä otan tämmösen repuun pois, että siitä rankkua. Miksi tulee rankku? Jos on oman väkitiellä. Jos sä osut siihen. Elä sano, että rollas. Elä viitti. Oi, vittu saatana. Nyt nähdään se sun hysseputin vaikutus. Tämä on ihan perseestä. Vittu tästä tuu taas mitään. Elää nyt huono tuuli. Sille voi mitään. Ah. Aivan perkeleen haitallista. Kui saatana. Ja kyllä näkiikin miten se oikein tarras käteen. Oho. Sankaritoimi. Oiko väärälle puolelle lähti? Ei saanut kippaamaan yli. Pikkusen vielä radetta alaspäin. Perkele! Mitä mä oon? Kaukana kori. Yes! Essä se toimii. Lähti just niin kuin mä halusin. Voi että meni läheltä. Wow! On muuten vakaa. Piti osua tohon. Siis tuo on ihan, siis
Ei tuo oikeesti oo, mutta tuo on jotenkin kevyempi tai jotain, tuossa on joku vielä. Joo. Niin, tässä on Ihan hyvä. snapshotti päällä. Aattele, metri tänne päin, niin olisi oikeesti hyvä paikka. Tästä on hyvä lähestyä. Voisi olla tasainen paikka jatkaa, että sille. Siis jos olisi päässyt edes siihenkin vaikka ekalla. Aattele tuo sun toisena heitto. Niin. Pirkkomahdollisuus jo. Samoin lähin. Harmillinen puu tuossa kyllä, mutta todella. Ai, kanto pelasti. Pelastunut mitään, se ei korissa. No, ei haittaa, että asuu. Paaria pelata. Nyt vittu oot tosissas. Mutta ei oo autti. No joo, mutta siis yrittää niinkö heittää niinkö näti suoraan heiton. Ai hasara. Okei. Väkin. Hyvä kikki. Hyvä, otan ihan peruuttaan toisen. No mennään. Kikki hyvä. Se olisi ollut hyvä. Suoristi kivasti. Nyt ois saanut olla se sun äskeinen kiekko. Ois varmaan pitänyt. Ei! Out. Tappa sillä M-modelilla koskella. En. Semmonen pitää ei paineesta. Kato, sain paari. Kattoo, hyvä. Haluatko kuulla tulos? Varmaan joku plus 24. 31. Huhhuh. No, ei maahan mitään. Se on eka köyhty. Nyt on pohjat asetettu. Joo.